Kaipaatko apua lomakkeidesi kanssa? Kynnet lakipalvelu on aloittanut toimintansa. Maksullinen lakipalvelu vammaisasioissa tarjoaa apua vammaisuuteen liittyvien hakemusten ja valitusten teossa. Lakimiehemme tekee sinun kanssasi puolestasi vammaispalveluihin liittyvät hakemukset tai valitukset. Kysy lisää ja ota yhteyttä Terhi Toikkanen tai Mika Välimaa tai sähköpostitse osoitteeseen kynnet@kynnys.fi tai postitse Kynnet lakipalvelu, Siltasaarenkatu 4, 5. kerros 00530, Helsinki.